Tervehdys! Tällä kertaa mulla on 5 levyä vuodelta 1980, eli levyjä, mitkä on ihan painottukin sitten vuonna 1980. Ja idea nyt tähän videoon itse asiassa tuli Martti Jousimolta, millä on todella hieno vuoden 1966 Top 10 video just laitettuna ulos. Netissä hän siellä mainitsi mun vuoden 1975 5 levyä video, ja tämähän on nyt jäänyt vähän vaiheeseen, kun se oli jo helmikuussa se video, ja on jäänyt matkan varrelle ollut muuta tekemistä, mutta koetaan nyt saada tästä noin 80, 85, 90 ja niin edes poispäin. Aina tähän vuoteen 2025 saakka, mutta lähdetään vuoteen 1980. Aloitetaan Motörhead Ace of Spades. Tää on levy, minkä mä tuossa hiljattain ostin kaverilta, ja kyllä täytyy sanoa, että niistä mitä mä oon tähän mennessä kuunnellut, niin kyllä tää on niinku sen levypino, vaikka siellä oli Zeppelin, ACD, siitä Deep Purple, niin kyllä tää on niinku se kovin levy siinä paketissa, että tässä on kyllä ikoninen kansi, ja tietenkin Ace of Spades on meikäläiselle ainakin se Motörheadin paras biisi, ja kyllä tää niinku rokkaa tää levy. Raskaan puolesti koko levy kyllä ihan timangia on. Jostain käsittämättömästä syystä, niin koskaan aikaisemmin mä en oikeastaan ollut kuunnellut tätä levyä kertalaakista läpi, kun vasta nyt tänä vuonna. Se on aina jäänyt vähän niin kuin tuo Ace of Spades ja jokunen muu biisi sitten tästä näin, mutta nyt on tämä levy kanssa kokoelmissa, ja tää mun kappaleeni taitaa olla ruottalainen painos tästä näin. Mutta minkälaista musaa mä sitten kuuntelin itse vuonna 1980? No sehän oli kyllä niin kuin rockabillyä, ja itse asiassa mä katsoin, että olisiko siis ollut 1980 se kaikista kovin rockabilly vuosi Suomessa, koska muuta löytyi ainakin 5 erilaista rockabilly-kokoelmaa siltä vuodelta, ja niistä melkein kaikki taisi olla itse asiassa vielä ihan niin kuin Suomessa julkaistuja. Että ehkä se olisi semmoinen ihan oma videon aihe. Sanokaa ihmeessä, jos haluatte semmoisen videon, niin tehdään. Mutta levy, mitä niin kuin odoteltiin silloin, jos 11-vuotias muu jotain odottaa, niin Matchbox Midnight Dynamos levyä sitten. Tämä Midnight Dynamos radiossakin soi silloin ja on kyllä kova biisi. Ja edelleen hymy tulee huulille, kun sitä kuuntelee. Mutta muutenhan tää levy oli vähän ehkä niinku pettymys siitä Rockabilly Rebel-levyn soundeista tai niinku semmoista tyylistä, että tää oli vähän niinku semmoinen suuremmalle yleisölle tehtyä ja ei nyt enää ollut ehkä ihan niin rockabilly. Mutta kyllä tää kokonaisuus on kumminkin edelleen mulle ainakin ihan timanttia sitten. Tämäkin taitaa olla ihan muuten Suomi-painos tästä levystä, ainakin tää lukee Distributed in Scandinavia and Finland by EMI. Anyway, Matchbox on kyllä jaksanut painaa uskollisesti tyylillään, että tämän jälkeen sitten mun mielestä kyllä ne levyjen taso laski, tuli se popimpi suunta enemmän, mutta tämä kyllä vielä on aivan ehdotonta huippua. Mutta sitten mikä vuonna 80 sitten kyllä niin kuin räjäytti aika lailla niin kuin pankin, oli totta kai Stray Cats ja heidän ensisinglensä Runway Boys, mitä silloin kutsuttiin vähän niin kuin punkabilly. Näin ainakin muistan sitä puhutun silloin, ja kyllä tämä niin kuin tämä ensimmäinen biisi, minkä heidän single-biisinsä Runway Boys on, tää kyllä ihan timantti, niin kuin sen levy, mikä sitten vuonna 1981 julkaistiin, niin ehkä kuitenkin sen niin kuin paras biisi, mutta täytyy sanoa, että tämä on kyllä tullut kuunneltua niin paljon, että ehkä nyt sitten valinta saattaa osua johonkin toiseen biisiin, kun lähtee kuuntelemaan sitä. Ja nyt vasta hiljattain, ihan muutaman vuoden sisällä, mä oon ymmärtänyt, kuinka moni niistäkin biiseistä sitten oli kuitenkin semmosia 50-luvun kappaleita Stray Catsin uudelleen tekemänä. Ei silloin sitä tietoa niin kuin oikein ollut. Tää on hauskasti, joku on vissiin vetänyt semmonen koulun päällystysmuovilla tän
singlen kasaan. Tähän on niinku etiketti otettu pois ja se jää sinne alle, mutta on siisti kuntoinen, levy on siistissä kunnossa, ei tuo nyt mua haittaa millään lailla. Mutta tää on kyllä timanttia musaa ja tää on näitä vaimon kanssa ainoita yhteisiä bändejä, mistä me oikein digataan ja ollaan käyty katsomassakin Stray Catsia, että ihan koko tuotanto Stray Catsillä kyllä on meikäläiselle mannaa, meikäläisen korville. Mut sitten kanavalta tuttuun punk-musiikkiin niin kuin ehkä enemmän, niin kaverilla Markolla niin oli isoveli ja hän kuunteli sitten paljon niin kuin hard rockia ja Black Sabbathia ja Deep Purplea ja Def Leppardia, mitä ikinä nyt silloin oli, ja niitä levyn kansia aina katsottiin, oli aika jänniä semmosia demoneita ja muita niissä kannissa. Mutta hän oli sitten tämmönen single, kun Hellää terroria korville, ja tätä me sitten aina kuunneltiin Markon kanssa, ja varsinkin tätä biisiä Karanteeni Antti, koska on sellainen humoristinen biisi, pikkupojat tykkää humorimusiikista, niin tää on ensimmäinen punk-levy, minkä mä oon kuullut koskaan. Silloin vuonna 1980, kun Poco on näitä jakanut sitten levykaupoissa jakanut näitä. Sen mä muistan, että me ei koskaan niitä hard rock-levyjä sitten kuunneltu, me vaan katseltiin niitä kansia. Oliko niin, että Marken isoveli oli sanonut, että niitä pojat ette sitten kuuntele, vai niin mikä siinä oli syynä, mutta tätä saatiin sitten kuunnella. Tää ei ilmeisesti ollut silloin isovelin makuun sitten. Mutta tästä löytyy Karanteeni Antti, Sensuurin vaarallinen rakkaus, Loose Brick, Tuu mukaan ja Widowsin Wanna Be You Friend. Eli nämä on näitä levyltä tulleita biisejä, mutta ihan timanttinen EP:hän tää on. Mutta sitten mikä nyt tietenkin itselle on se kaikista tärkein vuoden 1980 levy, niin on sitten Terveet kädet Rock-laahausta vastaan, ja ostin tässä muutama vuosi sitten itselleni syntymäpäivän lahjaksi tämän ihan tämän alkuperäisen Rock-laahausta vastaan EP:n Minä haluan paljon rahaa, joutukaa sielut, vapaa Pohjola, eikä 2 minuuttia sitä itteensä. Kyllä niin kuin Terveet kädet on meikäläiselle se ykkönen ollut. Tietenkään tätä levyä en kuulu vasta kuin 80-luvun puolivälin hujakoilla joltain kasetilta, mutta siitä huolimatta heti kun sen ensimmäisen LPn oli aikoinaan saanut, niin muuttui niin kuin ykköseksi ja edelleen jatkaa kyllä valitsemallaan tiellä ja tehden ihan 5 tähden levyä edelleen. Niin kuin koko tuotanto lukuun ottamatta nyt ehkä sitä metalliaikaa siinä, niin siellä on vähän heikompaa. Ludwig Beat lukee täällä rumpukalvoissa. Mun kappaleissa ei ole mitään kirjoiteltu tohon keskelle. 45 kierrosta, mutta se saattaa olla sitten alkuperäisen omistajan kirjoituksia. Mutta tällaiset levyt oli vuodelta 1980, ja jos kiinnostaa, niin toki niistä rockabilly-kokoelmista voisi tehdä oman videonsa. Rockabilly oli kuitenkin ihan mukavaa musaa silloin, ja aika ajoin tulee vieläkin kuunneltua, mutta muuten mä ajattelen, että hypätään vuoteen 1985 seuraavaksi. Mutta hei, kiitoksia katsomisesta ja nähdäänpä kanavilla taas. Se on, kuulkaa, moikka!